InDesignissa tosi yksinkertainen pikkujuliste. Eli valitse print, sitten kannattaa ottaa tämmöinen 3 milliä leikkausvaraa, eli jos sitä tuotetta leikataan, niin sinne jää muutama milli sinne reunoille. Mä tykkään käyttää tätä, mutta sitä ei ole pakko käyttää. Eli meillä on tämä InDesignin tämmöinen aloitus tässä, ja ihan ensimmäiseksi mennään ja tallennetaan tämä tiedosto, eli ihan vaan harjoitus 1. Sitten siihen oma etunimi ja sukunimi. Sen jälkeen me otetaan täältä suora kulmiotyökalu ja tehdään sillä tausta. Eli vedetään se vaan koko ton alueen ympäri. Valitaan sille musta tausta. Sitten otetaan vähän tekstiä, eli kannattaa valita sellainen aihe, mistä tietää, ja mulla se on karhun elämä. Sitten valitaan se teksti ja ruvetaan katsoa sille jotain kivaa fonttia. Valitse vaan joku fontti, mikä sua miellyttää. Tässä harjoituksessa ei kannata nyt liikaa ajatella semmoisia asioita, testaat vaan. Haluaisinko mä ton, mä otan ehkä tän. Vedetään se tuohon alueelle ja katsotaan, miltä se näyttää tuota mustaa taustaa vasten. Mä haluan, että tämä fontti on suurempi. Se pitää valita silloin, kun sä haluat muokkaa sitä sen kokoa. Ja katsotaan, ehkä joku 50 olisi hyvä. Sitten muokataan tätä piirtoaluetta. Tai siis tätä tekstialuetta. Mua ei nyt mieltä tämä fontti, että mä vaihdan sen ja mä tiedän, että mulla on sellainen fontti kuin Paint Cans, niin mä haluan käyttää sitä. Ja mä haluan, että teksti on nyt valkoisena E2. Että se näkyy tuota mustaa vasten. Ja sitten P-näppäimillä saa muuten tuon valintatyökalu, jos ei halua joka kerta käydä tuolta klikkaamassa. Ja mä haluan, että mun fontti on vähän isompi. Tää näyttää aika hyvältä. Valitaan se ja mä haluan keskittää sen, että mun on helpompi pitää sitä keskellä tämän projektin aikana. Ja sit mä vaan vedän sen tuohon keskellä ja kuten huomaatte, tuolta tulee tällainen automaattinen ohjausviiva, joka auttaa keskittämään. Seuraavaksi mennään Photoshopiin ja otetaan sieltä uusi tiedosto ja generoidaan kuva. Eli ihan vaan täältä automaattisista työkaluista ja sitten lähdetään katsoa, että mitä generoisi. Ja täällä on tällaisia valmiita ideoita, niin käytetään sitä ihan vaan siksi, että se on helppoa. Eli meillä on tämmöinen yksisarvisteema. Mä vaan vaihdan siihen karhun, koska me puhutaan tänään mun julisteessa karhun elämästä, niin se on se, mitä mä haluan generoida. Sitten täällä on muita asetuksia, nyt ei mennä niihin, luodaan vaan tää kuva. Ja katsotaan, mitä täältä tulee. Okei, todella hieno karhu. Ja nyt muutetaan tää älykkääksi objektiksi. Ja poistetaan täältä tausta, myöskin käyttäen näitä tekoälytyökaluja. Ja mä otin ton taustan pois näkyvistä sen takia, että mä haluan nähdä sen heti ilman taustaa. Jes, näyttää hyvältä. Eli nyt tässä on oleellista tallentaa tää ilman tätä taustaa, että tää sitten siellä seuraavassa työkalussa näkyy ilman taustaa, koska mä haluan sen siihen julisteeseen sillä. Eli tää pitää tallentaa samaan kansioon, missä muutkin asiat on, joita on tuossa tiedossa, tai siis tuossa meidän InDesign-projektissa. Nyt me hypätään takaisin InDesign ja otetaan suora kulmio-kehystyökalu. Tuodaan meidän sisältö sieltä kansiosta tänne InDesigniin, ja sitten me halutaan sovittaa tämä kehys tähän sisältöön. Eli objekti, sovita kehys sisältöön, jolloin tuosta kehyksestä tulee oikein kokoinen suhteessa tuohon sisältöön. Sitten me pienennetään sitä kehystä sopimaan tähän meidän julisteeseen ja sen jälkeen me sovitetaankin sisältökehykseen, jolloin tästä sisällöstä tulee oikein kokoinen tähän kehykseen. Ja sitten me sijoitetaan se siinä julisteessa siihen kohtaan, mihin me halutaan. Mä haluan sen tähän reunaan ja mulle on tärkeää, että siinä printissä sitten tämä karhu alkaa suoraan tästä reunasta, että sinne ei jää mustaa reunaa, vaan se niinku on kauniisti siinä, mutta tämä on ihan vaan tällainen mielipidekysymys. No sitten lähdetään miettimään, että mitä muuta tässä voi tapahtua, eli mitä karhut tekee. Ja mä nyt saatun tietää ihan omasta kokemuksesta, että karhut ei aina riehu, vaan välillä ne syö mustikoita. Joten mä aion tarjota sen nyt tämmöiseksi faktaksi karhuista tähän julisteeseen. Eli kirjoitetaan se ja sitten valitaan se taas.
Ja mä haluan, että se on valkoisella, koska se näkyy tuota mustaa vasten. Ja sit mä vaan valitsen jonkun fontin. Ja tässä harjoituksessa ei kannata liikaa kiinnittää siihen huomioon, valitse vaan fontti, opettele siirtelee näitä eri tekstikenttiä ja kaikkia muita. Ja mun mielestä ei ole tarpeeksi informaatiota, niin sit mä vielä kirjoitan tähän, että mitä karhut tekee. Ja mä haluan tämän pienellä ihan vaan kokeilla visuaalisesti, että miltä se näyttää. Taas mä keskitän tämän, koska mä tykkään siitä ilmeestä, että miltä se tulee näyttää tässä julisteessa. Ja sitten mä rupean vähän miettimään, että minkä kokoinen tämän jutun pitäisi olla. Onko meillä tarpeeksi iso fontti? Ehkä kuitenkin pitää olla vähän isompi, että se ei sitten varmaan siinä lopullisessa tuotteessa näy, niin se kannattaa huomioida. Ja kannattaa muutenkin miettiä sitä luettavuutta, että jaksaako kukaan lukea semmoista tosi pientä tekstiä. Sitten kun näitä objekteja tulee tänne lisää, niin sit voi mietiskellä, että mihin ne sopii. Mä haluaisin tämän tähän sivulle, mutta jotenkin se ei nyt istu siihen, niin mä luulen, että se pitää laittaa tuon keskelle. Ja nyt kun mä katson tätä, niin toi karhun elämää-teksti on liian ylhäällä. Eli näin sitten vaan siirrellään sitä mukaan, mikä omaa silmää miellyttää. Sitten mä haluan muuttaa tämän karhun elämää otsikon värejä. Ja mä otan täältä värityökalun ja sitten mä haluan tämmöisen liukuvärin. Ja mä haluan ottaa ne värit tuolta karhusta. Niin täällä on tällainen smykki, eli cyan, magneta, yellow ja key. Ja tää värien valitseminen on tosi hauskaa. Painat vaan systeemiä, niin saat valita sen värin ja sitten kun klikkaa tonne alas, niin saa lisää noita väripalkkeja. Mä nyt nopeutan tämän värien valitsemisen, koska tää on semmonen asia, mistä mä itse tykkään, niin sit mä tykkään hinkuttaa niitä värejä just sinne suuntaan, kun mä haluan. Ja jos sä teet noita väripalkkeja lisää, niin vetämällä sen pois tuosta näkymästä, eli otat siitä palkista kiinni ja niin kun huitaset sen pois, niin sit sä pääset siitä palkista eroon. Ja koska tämä värittäminen on tosiaan hauskinta, niin mä vähän muutan vielä näitä. Mä ajattelin, että voisi olla hauska kirjoittaa tuo karhut isolla ja ne isolla, niin sit saa tuohon tekstiin vähän tuommoista elävyyttä. Vaihdetaan mustikoita vielä siniseksi, niin siinä tulee sellainen mieleyhtymä, että ne on sinisiä. Sitten lisätään tänne QR-koodi. Tämä on call to action, eli tehdään asiakkaalle semmoinen juttu, missä sen tarvii toimia jollain tavalla. Ja me kehotetaan sitä suoraan tekemään semmoinen, ja tähän me laitetaan, että jos haluat olla karhu, niin sit skannaa tää. Ja me laitetaan erikseen tähän QR-koodi. Ja vaihdetaan tää taas valkoiseksi, että se näkyy tuossa, mä vaihdoin tuon taustan. Eli tää teksti pitää valita ja sitten vaihtaa se valkoiseksi. Noin. Ja sitten tietty, katsotaan vähän fonttia. Ja tää oikein kokoiseksi ja mä vaihdoin tässäkin ton karhun tai laitoin isolla. Ja sitten sitten lisätään tähän pari huutomerkkiä, että saadaan vähän eläväisyyttä ja huomioon. Nämä nyt on vaan tällainen visuaalinen tekijä, jotka ei ehkä näin pienestä tekstistä tee paljon mitään, mutta mua huvittaa laittaa ne sinne. Tähän alle tulee QR-koodi. Eli mä menen nyt Wikipediaan ja sieltä otan karhusivun. Ja Wikipediasta, tai siis Google Chromessa on tämmöinen kohta ja sieltä QR-koodi. Niin luodaan QR-koodi ja ladataan se tähän koneelle. Sitten me tehdään tämä sama juttu, me otetaan tämä työkalu, laitetaan sinne tämä kuva, eli suoraan tuo latauksista, tämä meidän QR-koodi. Ja sitten taaskin sovitetaan kehys ensin siihen kuvaan, eli tämä. Ja sitten pienennetään sitä kehystä V:llä, voi vaihtaa tuon työkalun. Ja pidä shifti pohjassa, niin sitten se pysyy saman kokoisena se mittasuhde. Mä haluan sen suurin piirtein tohon. Ja sitten mä taas vaihdan täältä nyt, eli mä sovitan sen kuvan tai siis sisällön kehykseen. Noin. Nyt meillä on QR-koodi, joka johtaa Wikipedian karhusivulle, mistä saa sitten lisätietoa karhuista, ne jotka haluaa. Ja tosiaan me kehotetaan tässä sitä asiakasta menee sinne Wikipedia-sivulla. Tässä vaiheessa mä alkoi ärsyttää, että se on tuosta ruskeeta, niin mä otan sen pois. Se oli myös tuolla karhus, ei käy. Tää kaipaa vielä jotain, mennään fotariin, tehdään uusi tiedosto. Ja sitten generoidaan vähän mustikoita, koska karhut syö mustikoita. Niin tässä nyt vaan ihan mustikoita, jotka leijailee
Ja taas generoidaan tämä. Ja sitten muutetaan tämä älykkääksi objektiksi ja poistetaan tausta tekoälyn avulla. Sitten pitää muistaa klikkaa tuo tausta pois näkyvistä, niin sitten se tallentuu ilman sitä taustaa, ja sitten noita mustikoita voi käyttää ilman sitä. Ja taas sama kansio laitetaan mustikkaiset ja siirrytään InDesignin puolelle. Ja nyt täällä InDesignissa tuodaan taas samalla tavalla, eli työkalu, sitten otetaan mustikat ja taas kerran sovitetaan kehys sisältöön. Sitten VL vaihdetaan valintatyökalu, tehdään sitten sen kokoinen kuin halutaan ja ruvetaan siirtelemään sitä tänne meidän julisteeseen oikealle kohdalle. Ja sitten sovitetaan sisältökehykseen, niin me saadaan se oikein kokoiseksi. Sitten järjestetään se. Mä vien tän nyt vaan tonne taakse, niin kuin aivan taakse, ja sitten tuon sen yhden kerran eteen, niin se tulee ton mustan taustan eteen. Ja sitten lähden katsoa, että missä kohtaa se olisi hyvä. Sitten se sieltä loppujen lopuksi löytää paikkansa, missä se mun mielestä on sopiva. Ja sitten ruvetaan siirtämään näitä muita sisältöjä suhteessa siihen taustaan, kun tuotiin tuo elementti vasta lopuksi. Mielestäni tämä QR-koodi voi olla vähän alempana ja tämä teksti voisi olla tässä mustalla, niin se näkyy selvemmin. Ja siinä on karhun elämää julista.